kuntien rooli työllisyyden edistämisessä on perinteisesti ollut keskeinen. Oli hieno asia, että elokuun alussa käynnistettiin alueellisia työllisyyskokeiluita, joiden seurauksena muun mm. muassa Tampereen seudun kuntien vastuulle siirtyi noin 22 000 ihmisen työllisyyden edistäminen. Uskomme ja toivomme, että kokoamalla resursseja ja vastuuta valtion TE-hallinnosta kunnille saadaan yhä enemmän vaikuttavuutta ja, ja tehokkuutta työllisyyden hoitoon ja ihmisten palvelemiseen. On tärkeää, että näitä kokeiluita jatketaan niin, että, että niitä tehdään siihen saakka, kunnes sitten sote- ja maakuntauudistus vuoden 2020 alussa tulee voimaan. Ylipäänsä kasvopalvelu-uudistuksen viimeistelyssä on tärkeää, että kunnat, erityisesti suurimmat kaupunkiseudut, voivat ottaa järjestämisvastuun kasvupalveluista, elinkeinojen edistämisestä ja etulinjan työllistämisestä. Ja myös on tärkeää, että kunnilla on jatkossakin vahva rooli työllisyyspalvelujen tuottamisessa. Nämä ovat asioita, joista keskustellaan Kuntaliiton työllisyysfoorumissa ja on toivottavaa, että kuulemme myös sitten ministeri Lindströmin viestit siitä, että voidaanko nämä alueelliset kokeilut uskottavasti toteuttaa ja löytyykö kunnille, erityisesti suurimmille kaupunkiseuduille, vahva rooli työllisyyden ja elinkeinojen edistämisessä tavalla, jonka tämä sote- ja maakuntauudistus mahdollistaa, jos niin halutaan tehdä.